Kannan kylmyyttä, joka laajentui kasvuni myötä kuin jäätikkö. Ruokakaapistaniko ei saisi varastaa ruokaa nälkäänsä, koska viileä minä. Heikentyykö yhteiskunnan demokratian lämpötilani vuoksi? Tavoittelen ikuista elämää kuolevan ja kärsivän planeetan sylissä. Millainen paradoksi. Toisinaan surran näkymättömiä merkityksiä. Jotain on muuttunut. En tarkalleen ymmärrä mitä. Jään ominaisuuteni kanssa yksin. Tyyneyteni ja rauha eivät säily kriiseissä. Suurin riskini on menettää syntaksin merkitys menneeseen. Pohjolassa valittiin viileys. Enkä ole vapaa valitsemaan muuta. Olen valittu. Että sen piilottaminen antaisi tilaa lämmölle, päinvastoin. Asettelen sitä sopivalla tavalla. Lepään viileyden muuttumattomuudessa. Monet tulkitsevat edelleen tavalla, jota en tunnista. Olen raikas. Tin.